be your bitch tonight. Hei vaan kaikille! Tässä on minun äitini ja me tehdään meikkivideo. Koska kaikki on halunnut, että mä teen meikkivideo, mutta mä ajattelin, että äiti saa meikata mut. Saapi nähdä sitten minkälainen siitä tullo. Mutta katsotaan ja jatketaan eteenpäin. Ja rillukat pois, niin äiti pääsee tekemään. No niin, nyt on Merjällä vähän tummat silmäalukset. Noin, tehdään vähän. Ai, miten hieno tuli. Sitten tällä munamankelilla vähän. Ei, tuputa. Levitetään tätä. Tuputan. No niin, nyt on hieno. Kyllä tuli ihan kuin uusi immeeni. Ai, kyllä mä oon taitava. Laitan nyt ekaa täppelä. Elä levitä vielä, vaan täppelä joka paikka. Oothan sä nähnyt, miten mä oon laittanut? Ehkä sä et teet tuolla tyynyllä sen. Kuulitko? Ehkä parempi. Ihan rohkeasti vaan. Noin. Nenääkin tarvii. Kaikki on naamassa. Kiittääkös teillä? No näin. Kato, minä olen tämmöinen vähän nopea liikki. Meillä ei kaavan meikata. No niin. Laitetaan vähän poskikummaa, niin tulee vähän pirteemmän näköinen. Ei äiti, ei siihen. Oi elämä. Taisi mennä vähän liikkoon. Tiedätkö, nämä on poski. Taisi mennä vähän liikkoon, mutta ei se. No, olkaa nyt naurava. Oota. No, raja. No nyt. Ai, miten hieno viiva tuli. Ai hyvä. Kummas kos laitetta. Pannahan. Ei, se ei sovi punaisen kanssa. Mitäs väriä? Tuossa on vielä paljon. No mitäs tästä löyt? Katsotaan. No nyt. Tätä kun laittaa, niin kyllä. Varovasti. Miettii. No niin, ylähuulta vähän. Eläkä he. Nyt mä kyllä pystyn. No niin. Ai, elää vittu silmään työnnä. Ai vitsari, nyt tuli hieno viiva. Noin. Kyllä tuli hienot. Ai, miten komea tuli. Kyllä tuli tyylikäs. Mikäs se olisi semmonen hieno väri tuolle Merjalle, katsotaan. Kyllä minun kannattaa tuonne meikkauskouluun lähteä, kuule. Todella. Taittaa tulla 10 oppilas, kuule. Mä näen, että varmaan ihan lortolta, ihan oikeesti. Aika suunnilleen Sirkuspelle Helmanilta. Oho, nyt vähän otetaan noita pois, kun meni vähän ylimääräistä, niin mitä se räpytyy? No vittuko silmä? Niin. Siitä voi kyllä tulla jotta. No niin. Mä nauran nyt. Räpyttäkö? Te vedän näin. Onko ne niin paksut ne kulut? Apua mua pelottaa. Et laita, minä laitan itse. En minä tökkää sua silmää. Kyllä on peili, meinasit. Missä on peili? Missä on peili? Tuolla. Oi vittu. Näin äiti alkoi laittaa. Voi vittu, mä huulet. Ai, no nyt on aika tyylikäs kyllä. Joo. Tällaista jälkeä saa minun äiti meikkautessaan. Se ei itse osaa meikata, niin mä oon joutunut aina meikkaa hänet. Ja tuli hieno. No huulet on kyllä.
Eikö hieno kuulet? On. Ja pusuhuulet. Kiitos vaan äitille, kun olit mukana. Ja olepa hyvä. Kiitos nätistä meikistä. Olepa.